Moi! Taas on uuden auton koeajan vuoro. Tällä kertaa video on Volkswagen ID7:sta. Eli Volkswagenin uusi kohuttu sähköauto. Ja juuri parhaillaan, nyt kun tämä video tulee ulos, niin on julkaistu tuo ID7:sta farmarimalli. Mutta nyt mennään vielä tällä perinteisellä hatchbackillä, vai miten tämä nyt sitten on. Tästä on nyt tällä hetkellä tarjolla vaan tämä yksi tehomalli. Eli takatyöntöinen ja 286 hevosvoimaa. Vääntöäkin 545 newtonia. Eli oikein kivat lukemat tämmöiselle perheautolle. Mä en ole koskaan ollut näiden crossovereiden ja katumaastureiden suurin fani niin sanotusti, että mä oon aina tykännyt istua aika lähellä tai niin lähellä asfaltin pintaa kuin mahdollista. Ja senpä vuoksi tämä ID7:kin voisi osua meikäläiselle aika passelisti, kun on tämmöinen vähän perinteinen hatchback sedan tyyppinen malli. Eli monikäyttömalli, tuo koko perä nousee ylös. Tavaratilaahan tuolla on aika muhkean paljon. Sitä on 532 litraa, eli periaatteessa litratilavuuden vuoksi sitä farmaria ei kannata odottaa, että kyllä toi tila riittää ihan varmasti sitten kyllä jokaiselle autoilijalle. Ja muutenkin tämä autohan todella väliä. Suunniteltu tosiaan alusta alkaen sähköautoksi. Eli pituutta on lähes 5 metriä. 4,961 muistaakseni oli milleissä täysin toi kokonaispituus. Eli hurjan pitkä auto on kyseessä. Akselivelikin lähes 3 metriä. Ja senpä vuoksi sisätilat on niin kuin hurjan väliä. Että jopa voi sanoa, että Skoda Superb tulee kateelliseksi näistä sisätiloista. Ja jos me vertaan tätä autoa vaikka tuossa vähän aikaa sitten aiemmin mulla koeajossa olleeseen BMW i5:een. Nämä on ulkoisilta mitoiltaan about suurin piirtein samankokoiset, mutta sisätiloilta tämä i7 pesee kyllä Bemarin mennen tullen. Eli siinä kyllä sitten Bemarin miinuksena on se, että koska autosta on tehty myös polttisversioita, niin siellä on kardaanitunnelia ja tämmöistä, että se ei ole niin suoranaisesti optimoitu puhtaasti sähköautoksi. Se on taas sitten kyllä ID7 etu, että tässä on kyllä sitten todella hulppeasti tilaa. Ja niin kuin aina Volkkareissa, kuskin ajosanto on todella hyvä. Mä oon tämmöinen pitkä kuski, niin kuin jo aikaisemmistakin videoista on tullut selväksi. Mä saan todella hyvän ajoasennon ja niin saa myös kaiken kokoiset muutkin kuljettajat saa hyvän ajoasennon. Ja se mikä tässä Volkkarissa, nimenomaan tässä ID7:ssa mua viehättää on se, että kun istahtaa kuskin paikalle, niin tässä haiskahtaa tai tuoksahtaa tämmöinen pikkasen premiumi. Eli materiaalivalinnat on erittäin onnistuneet ja kaikki niin sanotusti toimii ja loogisesti esillä. Että siinä on kyllä, täytyy antaa pisteet, että tämä on selkeä harppaus, voi sanoa mihin tahansa aikaisempaan Volkswagenin sähköautomalliin. Ja lisää kehuja on se, että tämän hinta, kun ajatellaan, että tämän auton hinta alkaa vitosella, pyöreästi 60 tonnia, okei, se on edelleenkin ihan hiton paljon rahaa, mutta tässä nykyajan sähköistyvässä automaailmassa, jossa tuntuu, että auton hinnat vaan kohoaa, niin siinä tämä onkin varsin edullinen. Eli taas jos mä vertaan tähän i5:n BMW:hen, niin se alkaen malli muistaakseni on pyöreästi se i40, niin se olisi 80 000 euron haminoissa. Eli tämä on noin pyöreästi 20 tonnia halvempi. Et kyllä siihen nähden tässä saa todella paljon autoa tässä ID7:ssa. Mä itse asiassa tämä kyseisen ID7:n koeajo löytyy Kaasulan printtiversiosta. Tai jos katsot tätä videoa vähän myöhemmin, niin se kyseinen printtiversio on jo päivittynyt tuorempaan numeroon. Mutta tämä juttu löytyy myös Kaasulan nettisivulta. Voit sitten käydä sieltä tämän
lukasemassa myös, niin siellä mä itse asiassa otsikoinkin tämän auton valtiovarainministerille. Eli kun ministerille aina hankitaan näitä kalliimman hintaluokan Mersuja ja Bemareita ja Audea, niin eikö nykyään tämmöisessä tiukassa poliittisessa, tiukassa rahavaran tilanteessa valtiovarainministeri voisi vaihtaakin edustusautonsa tämmöisen ID7:aan? Mun mielestä niin kuin, ei mua yhtään harmittaisi istua tämmöisen kyydissä, jos mä olisin ministeri. Että kyllä tuolla mahtuu hyvin istumaan ja Riikka Purra on niin sorja neiton rouva, että kyllä hän mahtuu varsin hyvin, että jos tämmöinen reilu metri 90 senttinenkin istuu ministerikseen, herroikseen tuolla takapenkillä. Niin. Eli suorituskyky on oikein riittävää tasoa. Jos nyt jotain kiinnostaa, se tuttu 0-100 kestää 6,5 sekuntia. Okei, sähköautomarkkinoilla, niin siellä eihän se mikään sinänsä häppöinen lukema ole, mutta todella rivakkaasti lähtee kyllä liikennevaloista ja ohitukset sujuu tosi hyvin. Ja tämä on tosiaan takatyöntöinen auto, mikä on pelkästään hyvä asia, että sähköauto on takavetoinen. Ja täytyy sanoa, että on kyllä todella hyvä vetopito tässä autossa. Mulla oli kaveri, joka on intohimoinen automies niin sanotusti, niin teki koajolenkin tällä autolla pöppäröisessä kelissä. Siinä kävi niin, että kun päästiin takas pihaan, niin hän vähän epäröiden kysyi, että niin tämä on siis nelivetonen. Sitä ei, kun tämä on takavetonen. Vetopitoa löytyy tässä autossa. Kaikki loskavallien ylitykset sujuu todella hyvin, vakaasti, tasaisesti. Ei mulla kertaakaan tullut missään vaiheessa tilannetta, että olen tullut pelkoakaan, että jäisi kiinni, vaikka tässä autossa on alla kitkarenkaat. Mä tein sitten semmoisen tämmöisen kansanmiehen testin. Kaverillan viitosarjan BMW takavetoinen malli. Ja siinä on hyvät nastarenkaat alla. Me tehtiin tämmöisiä liikennevalokiihdytyksiä 4 kappaletta. Vähän erilaisella tienpinnalla. Oli asfalttia, sitten oli tuommoista hyvin jäistä asfalttia, lunta. Ja molemmilla oli ajovakautusjärjestelmät ja kaikki järjestelmät päällä. Lähdettiin kiihdyttämään, niin yhdessäkään kiihdytyksessä BMW ei pysynyt volkkarin tahdissa. Että että jos on kokemuksia aikaisemmista polttomoottorikäyttöisistä takavetoisista autoista ja niistä jotenkin huonoja kokemuksia, niin ne kannattaa kyllä unohtaa, että tämmöisen sähköauton kohdalla niin ajettavuus muuttuu merkittävästi paremmaksi ja vakaammaksi, kun on painoja, tasainen painojakauma ja takarenkalla on huomattavasti enemmän painoa, niin voin lämpimästi suositella kyllä takatyöntöistä sähköautoa myös talveen. Aiempien Volkswagenin sähköautomalleja moni on kritisoinut tietovihdejärjestelmää ja sen pykimistä ja bukeja. Tämän kohdalla kaikki toimii todella hyvin, näyttö on todella nopea liikkeinen ja sen suhteen ei koko koeajon aikana minkäänlaisia ongelmia ollut. Että ainakin itsellä siitä on jäänyt todella positiivinen kuva ja se on todella selkeä. Kaikki tarvittavat tiedot löytyy siitä kyllä varsin näppärästi ja nopeasti, vaikka en tuosta tuommoisesta pystymallisesta törröttävästä näytöstä niin välitäkään, mutta se on oikein ajaa asiansa kyllä oikein mainiosti. Nyt koko koeajon aikana lämpötila on ollut aika paljon pakkasen puolella koko ajan ja on kulunut kabiinin lämmittämiseen todella paljon sähköä ja sen vuoksi sitten koeajon keskikulutuskin on noussut varsin kovaksi, mutta se on ihan luonnollista näin kovilla pakkasilla, että se nyt on koko viikon keskikulutus 28,5 kilowattituntia. Se on tehtaan ilmoittama VLTP lukemaan kertaa 2, eli 14,2 tehdas ilmoittaa sähkön kulutukseksi. Ja kun tässä on tuo 77 nettokilowattituntia omaava akku, niin toimintasade on VLTP-syklin mukaan huimat 617 kilometriä. Tässä tämmöisessä talvisessa koeajossa, niin mitä toimintasadeennätystä en ole nyt kokeillut koeajon aikana. Valistunut veikkaus on, että talven pakkasessa tuommoinen 350 kilometrin toimintasade on aika lähellä totuutta. Totta kai se riippuu paljon sitten omasta ajotavasta ja siitä, että kuinka paljon sitä kabiinia pitää lämmittää ja vai,
vai onko sitten yhtä sattua putkiajamista, mutta oikein hyvä toimintasäde on myös talvellakin. Tuo iso akku sitten kyllä sitten siinä avittaa varsin mukavasti. Tämä on oikein kiva auto ajaa näin talvellakin. Ajovakautusjärjestelmä ei vie liikaa tehoja pois, vaan se antaa pikkasen niin sanotusti siimaa. Että jos auto lähtee vähän sivuluisuun tai lyö tyhjää, niin se ei niin sanotusti tapa tehoja heti, vaan antaa vähän siimaa. Ja siinä vaiheessa, kun renkaat lyö tyhjää, niin siinä ei tapahdu mitään töksähdystä, vaan tekee sen tosi eleettömästi ja smoothisti. Niin se on tosi, tosi miellyttävää ajaa. Ja sitten tuossa ajovakautusjärjestelmässä on myös sport-nappi, joka sitä antaa vähän enemmän renkaan pyöriä tyhjää, mutta sanotaan, että sen ero tuohon normaalitilaan on kyllä aika häilyvän pieni. Kummallakaan asetuksella auto on lähes mahdoton saada yrittämällä sivuluisuun, mutta sanotaanko, että kikkailemalla ja painonsiirrolla ja kaasupolinta nostamalla, niin ihan pikkusen sivuluisuun auto on mahdollista saada, jos joku niin haluaa, mutta normia jossa, niin tämä on todella turvallinen ja vakaa ajettava kyllä kaikkien käsissä, että voi hyvin lämpimästi suositella myös vähän kokemattomammallekin takavetokuskille tätä autoa, että sinänsä on oikein, niin sanotusti oikein hieno tuote. Ja kyllä muutenkin tämä koko auto on yllättänyt, mutta todella positiivisesti. Tästä jää todella kiva kuva, ja kun aina suhteutan arviot ja mielipiteet siihen auton hankintahintaan, niin etenkin siinä silmällä pitää, tämä on kyllä ylittänyt kaikki odotukset niin sanotusti. Että onhan sanomattakin selvää, että jos on kyse jostakin 100 000 tai kalliimmastakin autosta, niin totta kai semmoisen ominaisuudet ja kaikki on aivan huippuluukka ja hienoa, mutta tämmöinen auto, mikä sitten on jo suhteellisen lähellä niin sanotusti semmoista kansanautostatusta, niin ja kun pystyy näin hyvin ominaisuuksiin, niin ei voi kuin ihailla kyllä, että voisin hyvin kuvitella itse hankkivan tämmöisen auton. Olisin hankkimassa autoa ja budjetti olisi pyöreät 60 000 €, niin kyllä mun täytyy sanoa, että tämä on ehdottomasti jos minun valinta. Mutta kiva, kun katsoit videon tänne asti, ja jos et ole laittanut Kaasujalan kanavaa seurantaan, tee se nyt, niin pysyt jälleen kartalla meidän tulevistakin videoista. Kiitos ja moi!